Kyllä se niinkin on, että tällä hetkellä kaikki lajit on sellaiset, istutaan jossain tietokoneen äärellä ja ei sitä fyysistä harjoittelua ollenkaan. Että kyllä tämmöinen kymmenottelu on ehkä niin kuin tulevaisuuden laji. Että kyllähän se noissa muissa niin kuin liikkuu hirveästi rahaa, mutta pitäisi miettiä sitä, että missä ollaan 5 vuoden päästä. Mä oon Petri Pringelsson ja mä oon entinen kymmenottelun huippupelaaja ja nykyään valmennan sitten UMU:n meidän tallin uusia nuoria lupauksia ja meillä on tässä nyt pari hyvää urheilijaa tallissa ja katsotaan nyt, että mihinkä päästään, mutta kyllä nämä kansainväliset kilpailut on tällä hetkellä meillä ihan tähtäimessä ja ihan hyvää vauhtia ollaan niihin pääsemässä. Mä harrastan 10 ottelua. Mä oon ollut näissä piireissä jo niin kuin harrastelijalähtöisesti niin kuin tosi pienestä pojasta. Harrastanut jo 4 kuukautta. Tähän alkoi silloin 1983 maaliskuussa, kun mun isä osti Jenkeistä meille välineet. Ja sitten alettiin ihan kunnolla harrastaa tätä ja vähän se muuttui sitten ammattimaisemmaksi koko ajan. Että aluksi oli hankalaa löytää välineistöä, kun tosiaan kaikki piti tuottaa, että toivottavasti niin kuin Jenkeistä tänne. Ja kyllähän tässä niin kuin tiiminä pelataan, että coach on sitä aina sannutkin, että, niin kuin, että pitää olla hyvä tiimi, että jos on huono tiimi, niin se on vähän niin kuin tämä auto. Että siitä niinku puuttuu takarengas. Kyllähän tämä lähtee ihan niinku perusasioista tämä valmennus meillä, että ranteen liikerajoja koitetaan löytää vähän laajemmin ja venytellään hyvin ja aamu aloitetaan ihan kunnon lenkillä ja sen jälkeen katsotaan vähän teoriaa. Ihan niin kuin fysiikan laistakin ollaan lähdetty sit hakemaan näitä, että kun mietitään kuitenkin näitä optimaalivärinää, mitä haetaan sitten aina hyvä värinää sitten siihen kisaan, että joo, että startit on kohillaan ja heitot lähtee sinne minne pitää. Se on ikävää, se heittää väärään suuntaan, niin sitten tulee negatiivinen tulos. Tietysti voimaharjoittelu on aina tosi tärkeää, että makro- ja mesokaavoja kyllä noudatetaan ihan normaalisti, että viikko- ja vuositasolla mietitään näitä asioita. Että oikeastaan tykkään tuon koutsauksesta just sen takia, että se käyttää sitä uutta metodia, se on tämä mentosvalmennus. Joo, siinä niin kuin mennään niin kuin tuonne niin kuin syviin tajunnan syövereihin. Siinä niin kuin uppoudutaan tosi diippeihinkin juttuihin ja niin kuin käydään semmoisen niin kuin psykedeellisuuden kautta näitä niin kuin mietintäharjoituksia. Joo. Tietysti meillä on nuoria pelaajia tässä, yksi aloitteleva vähän vanhempi konkari, että kyllähän sen nuorella on korkeat huiput ja vähän matalemmat laaksot. Et koitetaan sitten aina vuoden mittaan miettiä, että miten saataisiin niitä purettua niitä matalia laaksoja sieltä pois. Ja saavutettaisiin ne korkeat huiput sitten niin kuin ihan niissä huippuhetkissä, finaaleissa ja ihan näissä kansainvälisissä kilpailuissa. Kyllä, puristaa sitä vielä. Muistat sen. Turnauksissa kun ollaan, niin sitten annetaan ihan kaikki mitä löytyy ja no sitten pitää antaa vähän enemmän coachin mielestä. Ennen sitä viimeistä koitosta mä mietin coachin inspiroivia sanoja. Yksi mun suosikeista on tää, että mitä me tehdään elämässä, niin se tulee kaikumaan läpi ikuisuuden. Kuitenkin kaikkien kannattaisi miettiä sitä, että onko tehnyt elämällään mitään todella ratkaisevaa. Sä kaipaat jokaista shottia, mitä sä et ota. Siihen niin kuin pyritään, että annetaan kaikki ja sit vähän enemmän. Viimeisillä sekunneilla, viimeisillä metreillä mun tulee semmonen jännä tunne. Se lähtee täältä näin, menee tonne. Se tulee takaisin, menee tähän. Se tulee täältä näin, nenästä ulos. Ja se on se, joka auttaa mua jaksamaan. Se on se, mitä mä odotan, että mä saan. Siis tämähän on tosi fyysinen laji ja tässä on niin kuin jokaiselle jotakin. Et kyllä meiltä löytyy, niin kuin, ihan voidaan tutkia niin kuin tosi pieniä yksityiskohtia pienissä lajeissa, mutta sitten taas niin kuin ihan voimaharjoittelu ja kaikki on tämmöinen todella tärkeää. Kyllä niin kuin sillä asenteella mennään, että vastapuolen kavereille kun me mennään sinne, niin me vaan katsotaan niitä suoraan silmiin ja sanotaan, että ei, mä oon sun isä. Tai sit, jos on niin kuin, nähdään selvästi, että on heikompi tiimi, niin niille voi ihan suoraan sanoa, että hei, tarvitsette isomman veneen. Mulla yksi neuvo. Jos ihmiset sanoo, sä et pysty siihen, mutta sä haluut jotain, niin mee ja ota se. Piste.
kyllähän tässä niinku vuosien varrella on huomannut, että tämä on nyt just se laji. Tällä työllä, mitä me tehdään, niin muuttaa maailmaa ihan selkeästi. Kyllä harrastajamäärät on todella kasvussa. Että odotetaan koko ajan, että 2041 niin varmistuisi sitten ihan olympialajeiksi suoraan Oulussa päästä sitten näyttää taitoja.